7500 euroa tienanneille. Lähtö ajetaan käsiohjelman mukaisena. Starttiin 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Kovaa matkaan 2 Captain Cloud, 3 Nenuphar Noir ja 2 Captain Cloud johtoon. 3 Nenuphar Noir pyrkii sen taakse ja sinne myöskin pääsee. Takarivistä läpi toisen leiman vetoapua 9 Jolei. Kolmanteen sisälle puolestaan 1 Enjoy Boost, 3 eteenpäin 5 Susan Sapphire kertyy nyt toisen leiman vetoapua. 3:nnella roikkuu kiihdytyksessä 7 Ashley Mann. Toista rataa seuraavana 10 Talisman Avenger, 6 Shot on Goal ja 8 OK Frank, 4 Keisari suuri peruutti porukan hännille ja 11 Cold Case on 4 sisällä. Avaus puolikas 15-0. Nyt kiertyy 7 Ashley Mann ja Jarmo Saarella puolestaan toisen radan veto juhdaksi, kun on puolitoista kierrosta matkaa maaliin. Näin kärkipari lähdössä 1 Joono, 2 Captain Cloud, Seppo Markkula, 7 Ashley Mann ja Jarmo Saarella. Toisessa parissa 3 Nenuphar Noir, 5 Susan Sapphire. Kolmas pari 1 Enjoy Boost, 9 Jolei, neljäs pari 11 Cold Case, 10 Talisman Avenger, joka nyt puolestaan suunnistaa kolmannelle. Näin tällä hetkellä neljännessä ulkona 6 Shot on Goal, sitten sen takana 8 OK Frank ja sisällä viimeisenä 4 Keisari suuri. 10 Talisman Avenger ajaa vauhdilla kohti kärkeä 1000 metriä täyteen aikaan 17.0 ja Santtu Raitala kierrättää nyt ajokkinsa johtavan rinnalle, kun päätös se lenkki käyntiin. 2 Captain Cloud rinnallaan 10 Talisman Avenger nyt kärkipari, 3 Nenuphar Noir seuraa johtava ja toisessa ulkona on 7 Ashley Mann. Sisällä kolmantena on 1 Enjoy Boost, 4. 11 Cold Case ja 5. 4 Keisari suuri, toista rataa 3. 5 Susan Sapphire, 9 Jolei, 5. 6 Shot on Goal. Tämän takaa hyökkää 3. Hänniltä 8 OK Frank. Takasuoralla täyteen tulee 3.500 aikaa 14.9. Vauhti on kiihtynyt ja 3. liittyvät tai nousevat 5 Susan Sapphire, 9 Jolei, 3. 8 OK Frank ja 3 jonossa mennään kohti loppukurvia. 2 Captain Cloud hallitsee lähtöä johtopaikalla. Rinnallaan 10 Talisman Avenger, 3. tulee hyvin 5 Susan Sapphire, perässään 9 Jolei, pussissa ovat 3 Nenuphar Noir, 7 Ashley Mann ja 4. heittää jo 8 OK Frank, nyt 5. mutta samassa laukkaa, kun 9 Jolei nousee 4., mutta 2 Captain Cloud pyrkii kärjessä karkuun. Takaa saa mahdollisuuden, 3 Nenuphar Noir nousee toiselle, 5 Susan Sapphire on 3. Captain Cloud, Nenuphar Noir lähestyy, Susan Sapphire seuraavana, mutta voittoon pitää 2 Captain Cloud. Päätös puolikasaikaan 16.4, 10 minuuttia, lähdön 2 esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan 2 Captain Cloud, Seppo Markkula, kilometriaika 16.1.
Voittajaesittelyssä on ensimmäisen lähdön voittanut numero 2 Captain Cloud. Hevosen on kasvattanut Elli Alfredsen Ramina Oy, kapteeni Talli Hämeen Kyröstä. Omistaa valmentajan Elli Alfreds ja Seppo Markkula ajoi tämän 5-vuotiaana ruudun kauden avausvoiton. Se irtoaa ajalla 16.1 koko matkan johdon jälkeen. Lämpimät onnittelut. Ensimmäisen lähdön voittajaksi Captain Cloud ja Seppo Markkula, minkä näköisen suorituksen jälkeen? No, päästiin keulaan ja siinä hyvän tuntuisesti hevonen meni ja tuolla viimeisessä kurvissa lopussa niin vähän koiti ajaa karkuun ja vähän tuossa ennen maalia ja sitten ihmettelee ja odotti, tai luuli, että homma jo kesken ja vähän tiukaksi meni lopussa. Niin kävikö se klassinen, että jäi odotteleen kavereita? No niin, en mä. Ei se kyllä väsynytkään ollut, mutta vähän voi sanoa kyllä, että vähän odotteli muita. No, minkälainen hevonen tämä Captain Cloud on tulevaisuutta ajatellen? No se on nyt kun päässyt starttirytmiin, niin koko ajan mennyt eteenpäin ja toivotaan, että lähtöjä on ja päässä ajaa vaan kilpaa, niin kyllä kehitystä tapahtuu. No sulla vielä seuraavissakin lähdöissä ajokkeja, miltä odotat niistä eniten? No just tai suosi, niin se kyllä pikkuhiljaa varmaan parantaa loukkaantumisen jälkeen ja että odotellaan, että se alkaisi taas suorittaa tasolla. Hyvä homma, onnea Seppo tästä voitosta ja tsemppiä seuraaviin lähtöihin. Paljon kiitoksia. Seppo Markkulalla tosiaan tuossa illan neljännessä lähdössä vitonen Justice Oz. Neljäs lähtö on suurikimpan nimikkolähtö ja iso kenkä. Mielenkiintoinen avoin lähtö. Jatketaan aivan tuota pikaa täältä podiumin puolelta. Tuloeristys oli 2 Captain Cloud, 3 Nenufar Noir, 5 Susan Sapphire, 2-3-5. Tämä nopeat tulokset. Captain Cloudin voittajan kerroin 4-0-5, sijakerrotoimet 1-62, 3-49 ja 3-48. 2-19-72 ja sitten mennään podiumin puolelle.